Ja aloitetaan tästä keskustelu ja ensimmäisen puheenvuoron pyydän pitämään tilapäisen valiokunnan puheenjohtaja. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Hyvin lyhyt kertaus. Eli 13. elokuuta kaupunginhallitus päätti pyytää kaupunginvaltuustoa kuntalain 35. pykälän mukaan asettamaan tilapäisen valiokunnan selvittämään, että nauttiiko Otavan opiston puheenjohtajisto valtuuston luottamusta. Ja sen jälkeen 20. elokuuta valtuusto päätti nimetä tällaisen valiokunnan ja antoi sille tämän kyseisen tehtävän. Ja valiokunta on haastatellut sekä Otavan opiston puheenjohtajia että rehtoria että henkilökunnan edustajaa sekä pyytänyt 1.10. kaupunginhallitukselta lausunnon tähän asiaan. Ja toinen päivä lokakuuta tilapäinen valiokunta on lähes yksimielisesti päätynyt siihen lausuntoon tai esitykseen, joka tänään on luettavissa tässä pykälässä. Yksi valiokunnan jäsen teki muutosehdotuksen, mutta sitä ei kannatettu. Se on kirjattu eriävänä mielipiteenä. Mielestäni on kuitenkin kohtuullista ottaa huomioon asian luonteeni mainita, että näissä haastatteluissa ei Otavan opiston rehtorilta, eikä varapuheenjohtajalta, eikä henkilöstöedustajalta ei tullut esille sitä, etteikö Jere Liikanen noissa kokouksissa puheenjohtajana niin ole suoriutunut tehtävästään aivan hyvin, että siltä osin hän on suoriutunut tehtävästään. Ja on varmasti myös kohtuullista asian luonteen huomioon ottaen niin mainita, että tässä kuulemistilaisuudessa niin Jere Liikanen esitti tälle tilapäiselle valiokunnalle oma-aloitteisesti pahoittelunsa tästä asiasta ja ymmärsi, että hän on aiheuttanut vahinkoa sekä Otava opistolle että Mikkelin kaupungille ja hän myös pyysi tätä asiaa anteeksi tuossa kuulemisessa. Ja tilapäisen valiokunnan ehdotus. Valiokunta esittää kaupunginvaltuustolle, että Otavan opiston johtokunnan puheenjohtaja Jere Liikanen ei enää nauti valtuuston luottamusta. Lisäksi tilapäinen valiokunta esittää, että valtuusto päättää erottaa Otavan opiston johtokunnan puheenjohtajiston ja nimeää uuden puheenjohtajiston. Kiitos. Tällaisessa tapauksessa valtuuston pohjaesityksenä on siis tilapäisen valiokunnan esitys eikä kaupunginhallituksen. Ja koska ollaan semmoisen kysymyksen äärellä, jota ei ole aikaisemmin täällä käsitelty, niin pyydän vielä kaupungin lakimiestä käymään tätä lakitaustaa meille kaikille. Ole hyvä. Joo, tämä on tosiaan tämä asiana aika uusi, koska tämä mahdollisuus ylipäätään kuntalakiin tuli tämän kuntalain uudistuksen myötä. Eli aiemmin mahdollisuus erottaa koski pelkästään koko luottamustoimielintä. Eli tämmöistä mahdollisuutta pelkästään puheenjohtajiston erottamiseen ei ole, joten tämä tarkoittaa myöskin sitä, että myöskään oikeuskäytäntöä ei ole asiasta olemassa. Tosiaan nämä kuntalain määräykset lähtee kuntalain 34 pykälässä, jossa on määritetty tähän asiaan liittyen asiaa koskeva määräys, eli valtuusto voi erottaa valtuuston ja valitsemisensa toimielinten puheenjohtajan ja varapuheenjohtajan kesken toimikauden, jos he tai jotkut heistä eivät nauti valtuuston luottamusta. Erottamispäätös koskee puheenjohtajistoa kokonaisuudessaan. Käydään tuossa vielä seuraava pykälä tähän liittyen, sitten palataan tuohon, mitä nämä käytännössä tarkoittavat.
Eli 35 pykälässä jatkuu tämä asia. Käytännössä siinä on määräykset tilapäisen valiokunnan asettamisesta. Eli tämä asia on tullut tosiaan hallituksen kautta vireille ja valtuusto päätti aikanaan tilapäisen valiokunnan asettamisesta ja tilapäinen valiokunta on tehnyt nämä toimet, mitä nyt tuossa Koivikko juuri meille kertoo, eli hoitanut nämä kuulemiset ja antanut nyt sitten päätösesityksen valtuustolle. Ja tosiaan mitä tuo kuntalain 34 pykälä käytännössä tarkoittaa, eli sen mukainen erottamisperuste on yksinkertaistettuna näin, että henkilö ei nauti valtuuston luottamusta, että muuta erottamisperustetta ei ole. Ja tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että erottaminen perustuu poliittiseen harkintaan. Mutta käytännössä sitä rajaa se, että päätöksellä tulee olla yleisesti hyväksyttävä peruste, ja se ei saa olla esimerkiksi mielivaltaan perustuva, vaan tarkoitussidonnaisuuden periaate on siellä taustalla joka tapauksessa. Ja tosiaan koskee koko puheenjohtajistoa. Epäluottamus voi koskea vain yhtä henkilöä puheenjohtajistossa, mutta erottaminen koskee tosiaan koko puheenjohtajistoa. Ja lakivaliokunta on mietinnössään korostanut nimenomaan tätä, että leimautumisen estämiseksi on tärkeää, että tässä päätöksessä perustellaan asia ja mainitaan nämä epäluottamuksen aiheuttavat syyt. Sitten vielä tähän asiaan, että mitä tämä erottaminen tarkoittaa. Tähän pyydettiin Kuntaliitolta, kysyttiin kannanottoa, että tarkoittaako erottaminen pelkästään puheenjohtajan tehtävästä luopumista vai sitä, että henkilö erottaa toimielimistä kokonaan. Kuntaliiton kannanotto oli, että puheenjohtajista erottaminen tarkoittaa käytännössä, että henkilöt erottaa toimielimistä kokonaan, ei ainoastaan puheenjohtajan tai varapuheenjohtajan tehtävän päättymistä. Ja tämän perusteena on nimenomaan tämä kuntalain määräyksen tarkoitus, eli on tarkoitus turvata tämä toimielimen toiminta ja saada se mahdollisimman sujuvasti ruotuun tai siihen, että toimielin pystyy normaaliin toimintaan keskittymään. Sitten muita vielä tähän asiaan liittyviä, mahdollisesti liittyviä pykäliä, sanotaan näin. Eli kuntalain 79 pykälän määräyksestä johtuu, eli jos henkilö erotetaan kesken toimikauden, niin uudet jäsenet tulee hoitamaan tehtävää, vaikka erottamispäätöksestä olisi valitettu. Tarkoittaa sitä tosiaan, että tämä erottamispäätöksen ei tarvitse olla lainvoimainen, että nämä uudet henkilöt tulisi tähän hoitamaan tätä tehtävää. Sitten vielä, mikä mahdollisesti voi, jos tämä epäluottamus todetaan valtuustossa, valtuusto yhtyy tuohon päätösesitykseen, niin kuntalain 105 pykälässä on määritelty tämä henkilövaalia koskeva asia, jossa on määritetty tämä vaalitapa, joka on oletuksena enemmistövaali, mutta jos tietty laskennallinen määrä vaatii tätä suhteellista vaalitapaa käytettäväksi, niin se on silloin toimitettua suhteellisena vaalina. Tässä tilanteessa en itse näe, kyse on kahden henkilön valinnasta. Suhteellinen vaalitapa käsittääkseni johtaa samaan lopputulokseen, mutta teettää ihan huomattavan määrän työtä. Joka tapauksessa tämmöinen mahdollisuus kuntalaissa on olemassa. Tarkoittaa käytännössä sitä, että tässä tapauksessa 17 valtuutettuun tulee tätä vaatia, niin silloin toimitaan suhteellisena vaalina tämmöinen äänestys. Mutta tosiaan ei hypätä tähän sen enempää tähän vaaliin, että se on ensimmäisenä käsittelyssä nyt tämä luottamusasia. Jos asia menee näin, että valtuusto on samaa mieltä tilapäisen valiokunnan kanssa, niin sen jälkeen tarkastetaan pöytäkirja siltä osin tämän päätöksen osalta ja sitten siirrytään tähän vaiheeseen. Kiitos. Eli kun tämä
Tilapäisen valiokunnan pohjaesitys on kaksiosainen, niin keskustelemme nyt, tai avaan keskustelun siitä esityksestä, että jonka siis tilapäinen valiokunta esittää kaupunginvaltuustolle, että Otavan opiston johtokunnan puheenjohtajana Jere Liikanen ei enää nauti valtuuston luottamusta. Eli ensinnäkin tähän pyydän projisoimaan nämä keskustelut tällä hetkellä. Eli täällä valtuutettu Jussi Marttinen. Arvoisa puheenjohtaja sekä muut valtuutetut. Perussuomalaisten valtuustoryhmän puolesta esitän, että Otavan opiston puheenjohtajisto nauttii luottamusta. Kaupungin hallitus ja valtuusto päätti perustaa valiokunnan tutkimaan, nauttiiko Otavan opiston puheenjohtajisto ja lähinnä Jere Liikanen valtuuston luottamusta. Syyksi ilmoitettiin Uuden Suomen blogikirjoitus toukokuulta mamupäätöksiä Mikkelistä. Valiokunta pyysi kaupungin hallitukselta kantaa asiaan. Kaupungin hallitus kantanaan valiokunnalle kertoi, että Jere Liikanen ei nauti luottamusta, jonka jälkeen valiokunta päätyi samaan ratkaisuun. Nyt olemme tässä pisteessä. Kyseessä on valtuustoryhmän virallinen julkilausuma. Valtuustoryhmämme säännöissä kerrotaan, että julkaisuista tulee löytyä kaksi allekirjoitusta, puheenjohtajan ja sihteerin. Kirjaimellisesti ainoa Jeren tekemä virhe oli käyttää opiston puheenjohtajan titteliä. Jere Liikasen velvollisuus valtuustoryhmän sihteerinä oli allekirjoittaa tuo julkaisu. Jere Liikanen käytti tuota Otavan opiston puheenjohtajan titteliä, koska käsityksemme mukaan henkilöllä ollessa useampi titteli samassa asiayhteydessä tulee hänen käyttää korkeampaa arvoa. Eli kyseessä on täysin tulkinnallinen virhe. Mitään rikosta tai siihen liittyvää ei ole tapahtunut. Kysymys on sananvapauden piiriin kuuluvasta mielipiteen ilmaisusta, joka kuntalain tulkinnan mukaan ei anna aihetta luottamustehtävistä erottamiseen kesken vaalikauden. Valtuutettu Raimo Heinänen. Ja arvoisa puheenjohtaja, tilapäisen valiokunnan päätös, ettei Jere Liikanen nauti luottamusta. Näen sen toisella lailla, että olisin ehdottanut, että hän nauttii luottamusta, mutta seuraavin ehdon. Olisi pitänyt pyrkiä sopimusratkaisuun, eikä tehdä tällaista ratkaisua kuin tehtiin. Hän on hoitanut puheenjohtajan tehtävät ihan moitteetta, on nuori henkilö, katunut tekoaan, kuten valiokunnan puheenjohtaja sanoi, on kokematon politiikassa, ei tiedä tällaisia kikkoja, ei ole toiminut hallituksessa eikä puheenjohtajassa. Jokainen me teemme omat virheemme. Kuitenkin valiokunta ehdottaa kovinta rankaistusta. Ja tämä erityisesti minua tässä päätöksessä ihmetyttää, ja ehdotukseni tuen sitä ratkaisua, että tätä ei luottamusta tässä oteta häntä pois. Juuri näin, että valiokunnan esitys on pohjaesitys. Onko tähän asiaan vielä muita puheenvuoroja? Valtuutettu Jukka Pöyry, ole hyvä. Voi ottaa tämän laite, että tälläkään kertaa pelaa. Minä olen huolissani sananvapauden tulevaisuudesta. Ja tämä tilapäisen valiokunnan asettaminen on käytönsä siirtänyt sananvapauden rajaa ahtaammalle. Tuleva valtuuston päätös kaventaa sitä vielä lisää. Suomessa lait säätää eduskunta,
poliisi tutkii mahdolliset rikokset ja oikeuslaitos tarvittaessa tuomitsee. Suomessa on tiukka rasismin tuomitseva lainsäädäntö. Otavan opiston johtokunnan puheenjohtajaa ei ole syytetty rikoksesta, vaan on moitittu sopimattomista sananvalinnoista. Johtokunnan puheenjohtajan ja hänen valtuustoryhmänsä mielipiteet ja maahanmuuttoasioista ovat kyllä olleet kaupunginvaltuuston tiedossa johtokunnan puheenjohtajaa nimettäessä. Tässä näyttää siltä, että kysymys on enemmän sananvapauden rajoista, mitä saa puhua ja mitä ei. Perustelussa sanotaan, että puheenjohtajan toiminta huonontaa kaupungin mainekuvaa. Asian tuominen tällä tavalla valtuuston käsittelyyn ja julkisuuteen on omiaan lisäämään ja huomantamaan kaupungin mainekuvaa. Siis omiaan lisää huonontamaan kaupungin mainekuvaa. Varsinkin, jos päätös aiheuttaa vielä mahdollisen pitkäaikaisen valitusprosessin. Minä en voi hyväksyä johtokunnan puheenjohtajan sananvalintoja, mutta en myöskään voi hyväksyä näin vahvaa rangaistusprosessia. Tulen esittämään äänestämään tässä kohtaa tyhjää. Kiitos. Onko tähän vielä muita puheenvuoroja? Ei ole. Eli tästä ensimmäisestä kohdasta keskustelu päättyy. Ja Jussi Marttinen Raimo Heinäsen kannattamana on esittänyt pohjaehdotuksesta poikkeavan esityksen, joten meidän tulee äänestää tästä ensimmäisestä kohdasta. Eli hallintojohtaja varmaan kertoo, mikä oli siinä se Jussi Marttisen esitys siinä. Eli pohjaesitys on kyllä tai jaa. Eli että kaupunginvaltuusto, että tilapäinen valiokunta esittää kaupunginvaltuustolle, että Otava opiston johtokunnan puheenjohtajana Jere Liikanen ei enää nauti valtuuston luottamusta ja että valtuusto päättää erottaa Otava opiston johtokunnan puheenjohtajiston. Tämä on siis kyllä. Ja Jussi Marttisen esitys on ei. Eli hänen, jos lyhennetään hänen esitystään, niin hänen esityksensä on, että Jere Liikanen nauttii valtuuston luottamusta. Onko tämä äänestysesitys ymmärretty? Eli nyt voimme äänestää. Jos on äänestyksessä ongelmia, niin pyytäkää apua. 40 on äänestänyt.
44 on äänestänyt. Tehdään nyt näin, että äänestyskoneella päätetään ja hallintojohtaja huutaa tuolta nimet, koska todennäköisesti koneissa on jotakin ongelmia myös. No niin. Kerttu Hakala. Harri Kivinen. Juhani Oksman. No täällä järjestelmässä se ei näy, niin voitko vielä... Joo. Petri Pekonen. Jarno Strengel. Jaana Vartiainen. Hanne Vainio. Eli äänestyksessä on annettu jaa-ääniä 48, ei-ääniä 2 ja tyhjiä 1. Eli pohjaesitys on tullut hyväksytyksi. Eli valtuusto yhtyy tilapäisen valiokunnan esitykseen, että Otavan opistojohtokunnan puheenjohtaja Jere Liikenen ei nauti valtuuston luottamusta ja valtuusto päättää erottaa Otavan opiston johtokunnan puheenjohtajiston. Tämä kohta tarkistetaan nyt tässä valtuuston kokouksessa. Näin. Nyt mennään tähän toiseen. Joo. Näytetäänpä vielä tässä mitä, että voimme hyväksyä sitten kokonaisuudessaan tämän kohdan. Eli tässä lukee nyt, että keskustelun aikana valtuutettu Jussi Marttinen esitti valtuutettu Raimo Heinäsen kannattavana, että Otavan opiston puheenjohtaja Jere Liikanen nauttii kaupunginvaltuuston luottamusta, eikä puheenjohtajasta tule erottaa. Kaupunginvaltuuston puheenjohtaja totesi, että on tehty tilapäisen valiokunnan esityksestä poikkeava esitys. Puheenjohtaja esitti asiassa äänestettävän siten, että tässä hetkinen ennä kokonaisuudessa. Otapas, noin, näkyykö? Näkyy paremmin. Puheenjohtaja esitti asiassa äänestettävän siten, että jotka kannattavat valiokunnan esitystä äänestävät jaa ja ne jotka valtuutettu Jussi Marttisen esitystä äänestävät ei. Ja äänestysesitys hyväksyttiin. Äänestyksessä on annettu 48 jaa-ääntä, 2 ei-ääntä ja 1 tyhjä.
Puheenjohtaja totesi, että tilapäisen valiokunnan esitys johtokunnan puheenjohtajiston erottamisesta on tullut valtuuston päätökseksi. Näin. Tämä kohta hyväksytään yksimielisesti. Sitten mennään tämän pykälän toiseen osioon, eli nimetään uusi puheenjohtajisto, eli uusi puheenjohtaja ja uusi varapuheenjohtaja. Tiedustelen vielä, että haluaako valtuutetut suhteellista vaalitapaa? Ei ole siihen esityksiä, eli menemme enemmistövaalitavalla eteenpäin. Ja esitän tässä myös, että valitaan ensin puheenjohtaja ja sitten varapuheenjohtaja. Tehkää esityksiä puheenjohtajasta. Ja vielä muistutan siitä, että 12.6.2017 valtuustohan valitsi 8 johtokunnan jäsentä ja heille henkilökohtaiset varajäsenet ja heistä puheenjohtajan ja varapuheenjohtajan. Ja tasa-arvo toimi siellä, että siellä on 4 naista ja 4 miestä. Eli tämä on otettava huomioon tässä. Valtuutettu Veli Liikanen. Kiitoksia puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. Esitän Otava-opiston johtokunnan puheenjohtajaksi Terhi Patjaa. Valtuutettu Jussi Marttinen. Arvoisa puheenjohtaja sekä muut valtuutetut. Esitän Otavan opiston puheenjohtajaksi Jere Liikasta. Muita puheenvuoroja tähän kohtaan ei ole pyydetty. Tai onko valtuutettu Heikki Nykänen nosti sormen? Oliko se puheenvuoropyyntö? Ole hyvä, valtuutettu Heikki Nykänen. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Mehän kaikki tiedetään, että tämä paikka on aikanaan määräytynyt puolueiden välisissä neuvottelussa tietylle puolueelle. Ja nyt me rikotaan sitä sopimusta, niin mä pyytäisin miettimään, onko nämä esitykset nyt linjassa siihen nähden. Että tämä on aika tärkeä ollut meillä ainakin aiemmin, että en ota kantaa mihinkään henkilöihin nimeltä enkä muutenkaan. Mutta haluaisin, että tämä otetaan huomioon. Muita puheenvuoroja tässä keskusteluun ei tule. Eli puheenjohtajaksi on ehdottunut 2 henkilöä ja näissä henkilövaaleissahan ei tarvitse kannattaa. Eli tässä vaiheessa äänestämme puheenjohtajistosta tai puheenjohtajasta. Ehdotan nimenhuutoäänestystä. Aloitamme äänestyksen puheenjohtajasta. Ehdotuksia on siis Terhi Patja ja Jere Liikanen. Puheenjohtaja, tehdään niin, että minä aakkosjärjestyksessä sanon tällä nimen ja sitten kovaan ääneen sieltä valtuutettu sanoo nimen, ketä äänestää. Aho Eero. Aholainen Markku. Ahonen Liisa. Park Paavo. Hakala Kerttu. Harmoinen Taina. Heinonen Raimo. Hokkanen Marita. Hämäläinen Laura. Rossi Jukka. Juhola Jatta. Jussi-Pekka Niina. Noora Ruut. Kauppi Maria.
Koskinen Heli, Kauria Outi, Kivinen Harri, Koivikko Jyrki, Korhonen Tapani, Kuikka Seija, Patja, Kuitunen Soile, Lehkonen Raine, Liikanen Veli, Matsuski Toni, Marttinen Jussi, Miettinen Olli, Nykänen Heikki, Oksman Juhani, Olkkonen Kirsi, Pekonen Petri, Puhakka Paavo, Pulliainen Liisa, Pöntinen Minna. Pöyry Jukka. Pöyry Pekka. Rouhiainen Risto. Ruotsalainen Pertti. Salooks Armi. Seppälä Arto. Siitori Keijo. Lautamäki Jarmo. Toivonen Hannu. Strengel Jarno. Taavitsainen Satu. Leskinen Ulla. Vainio Hanne. Tullinen Hannu, Valtola Oskari, Vartiainen Jaana, Vuori Juha, Väänne Jaakko. Jaakko sanoi tyhjä. Kyllä. Ja kaikki pääsivät äänestämään. Mulla lista piti paikkansa. Äänestyksessä on annettu Terhi Patjalle 44 ääntä ja Jere Liikaselle 2 ääntä ja tyhjiä 5. Eli Terhi Patja on valittu Otava-opiston puheenjohtajaksi. Seuraavaksi valitaan Otava-opiston johtokunnan varapuheenjohtaja. Pyydän tästä ehdotuksia. Valtuutettu Liisa Ahonen. Esitän Satu Soivasta TKI-asiantuntija. Muita esityksiä ei ole tullut. Keskustelu päättyy. Satu Soivanen valitaan Otavan opiston johtokunnan varapuheenjohtajaksi. Ja tässä vielä mainitsin, että hänen varajäsenenään toimii Raimo Heinänen. Valittu.